Marjo Salosella on jälleen vauhti päällä. Joka päivä 8 tunnin ajan laitoshuoltaja Salonen viilettää kuin tuulispää laitteelta toiselle. Tää on tosi hyvää liikuntaa. Paino tippuu, koitus syötyä. Koko ajan menee juoksua vaan. Salosen tavoitteena on rikkoa viime kesäinen ennätys 69 huvipuistokäyntiä, 500 tuntia aktiivista laiteaikaa. Alkuveryttely on suoritettu. Mitenkä sitten mennään? Tuonne Tornado. Tornado. Täytyy mä kuivattelee sinne. Tää on todellakin mahtava ja mästä saisi olla puolet pitempi tää koko rata. Noita kurveja ja mutkia, silmukoita vielä vähän enemmän. Montako kertaa olet tässä mennyt peräkkäin? 45 kertaa 6 tunnin ajan. Eikö jo pikkuhiljaa ala riittämään? Ei vielä, 100 kertaa tuonne Estaaville. Minne ollaan menossa nyt? Estaaville. Kuinka monta kertaa? 100 kertaa ainakin. Huvipuistofriikki osaa vaatia laatua. Ihan mikä tahansa vemputus ei Saloselle kelpaa. Se on kuskista kiinni, joka vie oikein hyvin lemputtaa. Niin, kesällä täällä oli pari semmoista tänne koneen ohjaajaan tosiaan oli hyviä vielä. Niiden kyydissä nautti näkyvästi sitten joka suuntaan, keikuttisessa. Se tosiaan tuntui, mutta nyt täällä oli semmoinen yksi, mikä ei ole yhtään. Se on tää ihan tää ja päivä, niin ei se oikein. Se ei tunnu tuolla missään. Mut se mikä keikutti sen väänsi oikein, se rätisi ja ritisi ja aika varmaan menee lohkeen noi pallikin tuolla. Mitäs lapset tuumaavat, kun äiti hulluna juoksee täällä laitteelta toiselle? Tykkäältä mä juoksen täällä. Mä oon pahempi kuin mun lapseni. Tuliko hiki? Tuli tuskan hiki. Eikö sä tykkää vemputuksesta? Ei monorailia vakavampi en mene. Urheilun vakavaa viihdettä. Meidän jälkeen näkemiin. Näkemiin.